Se on Tapio T. Terve, moro hei. Tänään ajetaan Brevet 200 pyöräilyseuran retkijaoston voimin. Lähes perinteinen Brevet 200 tässä kevään ja kesän taitteessa. Olen mestari piirtämään kaikenlaisia hassuja GPS-jälkiä. Viime vuonna ajettiin Kissa 200, sitten tämän vuoden teemaksi nousi jyrsiä, johtuen tästä GPS-jäljen jyrsiämäisestä ulkomuodosta. Tuossa samalla näen nuo kontrollipaikat tuossa näytöllä GPS-jäljen vieressä. Kesäkuun ensimmäisenä päivänä täällä Lehmuksen varjossa teräsrunkoinen Raleigh Zoetemelk maantiekilpuri Randonneur pyöräksi kustomoitu sellainen odottaa pyöräilyseuran retkijaoston muita osallistujia saapuvaksi näille nurkille, että päästään tuossa aamu 8 aikaan starttaamaan. Tarkoituksena, kuten tavallisesti, hoitaa tämä B200 alle 13,5 tuntiin. Tervetuloa kyytiin retkijaosto. 3 kilsaa ajettu tuosta Malmin läpi. Koska Malmin lentokentän lähellä on vähän tietyötä, niin me otettiin tämmönen kiertotie Suurmetsän tietä kohti. Miellyttävämpi ajella täältä. Kaunis ilma. Päivää ylintä täällä 21. Nyt ehkä 15-16. Tästäkö saadaan rullailla? Joo, varokaa ylinopeuksia. Ja vaikka tutka olisi tuolla. Ei mikään spandeksi, vaan merino. Merino vetää tällä hirviä vauhtia. 40, onneksi mä en nyt näe nopeusmittaria, mä voin vedota siihen. Vähän semmoset 400 sen vipaat vielä tästä 170, vaikka taivaalla tänään tämän tien varrella onkin vähän lyhkäisempi. Eka leimapiste tuossa Söderkullassa 23 kilsan kohdalla reitin luonteesta johtuen, kun se on reitin eräs nurkka, niin käydään siellä leimaamassa ekaan kerran. Ei mopoille. 909. Sitten Boksin tiellä. Kymppiä, 2 tuntia 46 minuuttia, 18,2 km/h average speed. Pohjoispappisten kylään on tullut kesä. Vähän tuulee. Jokelan seutu. Tämäkin on semmoista aluetta, että täällä on tullut vierailtua suurimmilta osin aina brevetöidessä. Tätä tietä pitkin, tosi vastakkaiseen suuntaan, muistaakseni oli viimeksi Tour de Helsinki 2015, jos nyt reitti tuolta päin tänne kulki. Vapaa! Makiata tuulta. Kukaan ei onneksi säätiö tuosta kahtonut.
Kyllähän tuo kahtomattakin tällä hetkellä. Ajo kulkee ihan hyvin. Kuulemma nyt on yksi nurkka saavutettu reitiltä, niin taitaa muuten olla. Mikähän osa tämä oli Jyrsiä? Oliko tämä nenä? 62 ajettu. 3 tuntia 22 minuuttia. Keskinopeus 18,3. Suunniteltu tauko Kellokoskella. Käydään kaupassa. Tämä ei ole leimapiste. Mutta tauko on paikalla, se pieni ruoka maistuu. Kun päästä kun hyvää rytmiä, niin se tuli tämmönen sorapähkäri vaan. Ravelisti vauhtia. Tää oli se mikrotauko siellä mäen päällä. Nuille sanoi, että minuuttikin, että saa ylämäen jälkeen vähän niin jalkoja silleen. Tekee ihan ihmeen. Lähistöltä kuuluu urheiluselostusta. Tietojeni mukaan täällä vedetään tänään ruukkitriatlon. Joo. Joo, se puhaltaa mistä huvittaa. Siellä on hienoissa Biancin sävyissä tämä vanha autiotalo. Senestetalo. Jarno varmaan haluaa käydä kuuluvasta jo vedessä. Nyt jo ranskalaiset maistuu suussa suolan kanssa. Joo. Ai. Vähän syntistä kolajuomaa päälle. Otetaan ranskalaiset ihan perunoina. Ranskalaiset pyörät mä jätän taas vihkiytyneimmille. Ranskalaiset pyörät ja heidän omat keskiöt. Kyllä. Kierrestandardit. Kyllä. Ei sellaista revettiä, ettei siinä olisi pätkä 130 vartta. Joo. Ihanaa. Kohta saa ruokaa. 18,2 kokonaisuudessa, että on sitä otettu kiinni sen pikku tauon jälkeen. Ja kohta 89 kilsaa ja 4 tuntia lähempänä 53 minuuttia jo. Matkanopeus tällä hetkellä 26. Sehän jo hurjasti. 5 tuntia ja 5 minuuttia. 93 kilometriä pyöriästi. Kello on 13:05. Jonkunlainen lukitus lienee suositeltavaa. Mulla on ainakin tuo itellä lukko, siihen saa toisenkin pyörän kiinni. Mulla on kans. Mulla ei oo, niin mä Sitten voidaan laittaa keskenemme, joo. Tehdään keko. 13.05 tosiaan oltiin täällä, kortti vielä leimaamatta, kuitti löytyy, mutta voi olla, että minä haluan jonkun ihan oikean merkinnän tuohon. Siinä on jo 2 edellistä. Ruokia odotellaan. Tilausnumero 723. Kohta syödään. Komeata. Ja alle 6 tuntia ja vartti siihen sataseen. Sitä sisällään kunnon ruokatauot. Kyllä.
patukan mittainen pelkkä ihana. Seuraava pysäkki Siuntio. 42 kilsaa tästä. Nyt takana 125. Kulunut aikaa 7 tuntia 42 minuuttia. 16,3 keskinopeus. Älykkään pyöräilytietokoneen mukaan pitäisi kohta olla käyristä analysoituna reitin korkein kohta. Samanlaiset vibat viime vuodelta tästä paikasta. Tämmönen etelästä paistavan auringon hohde. Sopivasti on matkaa takana ja vielä joitain kymmeniä edessä. Mukavata tekemistä. Vähän tässä himmalla ja toivon, että kaikki pääsee taas letkaan mukaan. Täytyyhän tuo päivän gravelikiintiökin saada käyntiin. No niin. Laura ja Juha tulee perästä päin ja Mikael ja Kaisa edessä, minä täällä keskellä. Täällä oli muistaakseni kaatunut puu vuosi sitten. Me kaatetaan tämä pitemmästi, mutta kun tämä yksi pikkupätkä. Ei näemmä. Joo, mikrotauko Ojakkalassa. Sairaanlaisesti seuraava. Ei se lähde siitä niin nopeasti putoamaan. Eihän meillä ole enää semmosia, varmaan se yksi semmonen pidempi Joo. se kontrolli. Siellä minä syön varmaan mikropizzan kylmänä. Randonneur klassikko. Vaihteistossa alkaa olemaan hyvä lauluääni tähän aikaan päivästä. Tiedätkö, että jo ketju sen verran kuivahtanut, että tulee. Se on melkein yhtä kuiva kuin mun juttu. Niin. No niin, apuaja ja vähän vauhtia, kiitos lisää. 400 wattia tisky. Kyllä, kapteeni odottaa tuolla takana jo, että se iskee. Kahvimaantie. Mä jostakin luin, että Kahvimaa on saanut siitä nimensä, että tietekijät sai täällä niin hyvää kahvia, että tämä sitten nimettiin Kahvimaantieksi. Kahvimaantie oli ihana. Seuraavaksi Yövilä Övitsby. Mukavaa reittiä, vaikka vähän möykkystä täällä. Garminin tulkitsemat Komoot-speksit sanoo, että nyt on siis 826 metriä nousua takana tässä kohtaa. 332 vielä edessä. ...152 kilsaa.
kulunut 9 tuntia 13 minuuttia. Kokonaiskeskinopeus 16,5. Se on hyvä. Kellonaika on nyt 17:13. Vielä tommonen 15. Sitten on vikakontrolli ennen maalia. Katselen, että Laurakin tuolta pääsee kyytiin. Siellä jo peloton painaa. Kärkijoukko. Joo. Mukavasti varjostaa tuo puusta. Tulee tämmönen hauska tunnelma. Vähän hämy. Samaan aikaan valoisa. ...67 kilometriä. Kulunut 10 tuntia 2 minuuttia. 18:02. Olkoon saapumisaika tänne siis. Lopputaivalta noin 37 kilsaa maaliin. Reilu vartti vierähti tuossa kaupan pihalla notkuessa. Kylmä roiskeläppä maistui kamalalta. Tuli paha syötyä. Myötätuuliosuutemme alkaa vanhoilla tuttuilla pikkuteillä. Juuri mielessä käväsi, että Helsinki-Raasepori-Helsinki B200 on ajettu tämä pätkä. Tällähän aivan hiekkapöllyä. Upeita pieniä spotteja. Ai että. Vielä jaksaa.
Hurjamäki. Vähän reilu 21 kilsaa. Melkein 2 tuntia ja 9 minuuttia aikaa hoitaa se. Kiva. Mä oon nauttinut päivästä. Tuossa kun aikani ratoksi tarkemmin laskeksin, tämä on 21. revetti, jolle osallistun alkaen vuodesta 2019. Ja 20 niistä 21, jonka tulen tänään ajamaan maaliin. Tässä on lukemia. 20 revettiä maaliin. Masalassa 190, 11 tuntia 37 minuuttia. Hieno asia, homma kohta onnistuneesti purkkiin. Samaan aikaan jää vähän semmonen kaipailu päivän hauskoihin hetkiin tuolla ystävien seurassa tien päällä. Mä jäin vähän liikennevalloihin seisomaan ja ne menee tuolla puolisen kilsan päässä, mutta ei se mitään, se on ihan fine tällä porukalla, että välillä saa jäädä tänne vähän tunnelmoimaan joukon peräpäähän. Ja sitten siellä jossain matkan päässä ootellaan porukka aina kasaan. Ketään ei jätetä. No se on jo yli 201 kilsaa ajettu. Aikaa kulunut nyt 12 tuntia ja 13 minuuttia. 4 kilsaa maaliin kauniaisiin. Vielä vähän ajeltavaa, mutta aivan loppusuoraan. Tämähän on jo kunnollista. Reittisekoilut pari kilsaa ennen maalia. On monenlaisia kiertoteitä. Mistähän ne muut on mennyt? Ei niitä täällä enää näy. Ne on ottanut irtioto. Tuollahan se on S-Market, meidän maalimme. Täällä on kunnia maaliin tulo. No, mutta tämä nyt on 20 ja 33 sitten. Se meni kivasti. 12 tuntia ja 33 minuuttia. Sehän on oikein hyvä. 16,47 tuo toteutunut kokonaiskeskinopeus. 206,71. Aikaa 12 tuntia ja 33 minuuttia. Käydäpä leimaamassa kortit. Tällä kertaa edes luipattu. Ostettiin siis pannaani myös maalista. Joskus on tursunut tuota korvista ulos pannaan, että on pitänyt sitrushedelmiin siirtyä maaliin pääsyn yhteydessä. Nyt menee vielä. Hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä olit tämän pyöräileisen videon tekeleen Jyrsiä 200 Brevetiltä katsonut. Toivotamme iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takku varmasti tapamme seuraavalla kerralla jossakin joskus. Ja sanotaan yhteen ääneen heippa. NYT nyt. Heippa! Heippa.